Jees, oikein päivä, tervetuloa tyyppiä. Mun on vähän vähän. Tää on edelläpäin tehty, tää on pikkusen ehkä. Odotus, viisi, kaksi odotusta, mutta kuitenkin by the way. Mä kävin ihan kaupassa, mä tykkäsin sen. Tää pyörit ja hyllyys aivan niinku. Kattelin hintaa, kattelin kaikkea, mitä oli. Ja mä olisin kaksi hyvää tuotta tähän. Ja saa testaa videoon. Nyt lähdetään testaamaan. Se on vähän tukki, ja sitten on sankohuvet on tuota onkeu. Kyllä. Jees, mennään eteenpäin. Oikea päivä, että tässä on tuo jo. On sinua esähmää, ei tekä tuossa uutta jo. Mun on esähmää. Enää ei saa testaa video. Eikö? Mä en ole kaupasta ensin se. Pari testattavaa tuosta. Ja tässä tulee toinen. Yhdessä testissä tehdään tukkapaprika. Tukkikiksi. Laitetaan testiä. Hyvä. Kiitos. Eikö sitä ylipäätä tehdä meidän tässä erää? Kun en ymmärrä puhetta. Ja todella meidän ohjelmakäänteestä. Ensin puhuttiin itikoksesta, puhuttiin jotain, mikä yhdessä on uusiksi aloit, onko se olemassa vai ei. Se koko testaa sinulle syysyä, että testaa se oikein sillä vaan. Onko se ufoja? Okei, se on todella merkeet aina. Ja ajattelin, että katsotaan loppuun, ihan semmoinen pienenty sementti. Kyllä, aina katsoa se toinen testi on. Tee tohon noin. Tätä testiä kohdat aikaisemmin ja toinnistu kohdataan huomenna. Se video tulee huomioon vaikka YouTubekin. Kyllä, eteenpäin. Jees, jees. En tunne, mutta jääkö mennä huomenna. Tässä alkoholit on ihan hyvä. Ihan hyvä. Mä huomaan sitä, kun hyvää tunnetta jatkoa, kommentoitua, tykkää, jos tykkää tästä videosta. Ei ole kokeillut tuotteita kumpaakin, niin kun tykkää sen edestä kokeillut, niin edes kauppaa ja homma edestä tuotteet testaa. Tosiaan ei kommentoimaan, kummasta pidetään tukista vai tukkakeksiistä vai alkoholitoista. Minecrafta. Ei se ole sitruna, kun se on kreipiä se maku. Pahoittelut siitä ja pakko katsoa neljän käteen, että mä laitan sen tukkeeksin päälle oivariinia. Hän perus oivariinia, kyllä. Mä olen tullut paljon paremmalta sen kanssa. Ja pikku tipsi tähän loppuun vielä. Ei ole mikään sponsorat video. Kaikki pitää hankkia kuulla kaiken. Jees, mun seuraava video, mä se kiittää kuulittaa. Hyvää sunnuntaita ja nähdään seuraava videossa. So, my life.